On meitä kirjava sakki, lukkari, talonmies, suppari, rikas, rakas, köyhä, paras, Matti, meikäläinen. On meitä kirjava sakki, lukkari, talonmies, suppari, rikas, rakas, köyhä, paras, Matti, meikäläinen. Minkälaista tukea sä oot saanut opinnoissasi siellä koululla lähipäivinä? Lähipäivinä opettaja on mulle tulostanut värillisenä monisteita, että mun on helpompi niitä. Mä en semmoista tasapaksua tekstiä, mulla ei sisäistä pääsitä. Sitten mulla on aina perjantai on niinku etäpäivä, että mä itse opiskelen silloin niitä asioita, koska mulla ei välttämättä teoriatunnilta jää mitään itselle kätteen. Nyt tosiaan maaliskuussa, kun sä valmistut, niin ja sitten sulla alkaa tässä vähän mietityttää, että mitä sitä opintojen jälkeen, niin osaatko sanoa, että minkälaista tukea sä toivoisit saavasi nyt tässä valmistumisen kynnyksellä sitä sun jatkosijoittumista ajatellen? Ainakin sen CV-tekemisessä mä en ole koskaan sitä tehnyt, enkä mä yhtään tiedä, miten se tehdään. Minkälaista tukea sä oot saanut opinnoissa opettajalta esimerkiksi tunneilla? Opettajalta mä oon saanut hyvin paljon tukea ja työssä oppimispaikkoja haettiin yhdessä ja ne auttoisi niissä minua. Ja sitten tehtävissä ne auttoivat minua, kun mulla oli ongelmia niissä ja sain niitä tukea. Sä oot nyt työssä oppimassa täällä Metsolahovin keittiössä. Tämä on tämmöinen vanhusten palvelutalo. Joo. Minkälaista tukea sä oot täältä saanut sitten henkilökunnalta? Täältä mä koko ajan oppin asioita ja työkaveritkin antaa tukea koko ajan ja mä kysyn neuvoa heiltä ja he antaa hyvin antaa neuvoja ja niissä esimerkiksi täällä ruokailussa ne sanoo, että miten ruokia annostellaan ja miten niitä jaetaan. Mistä sä sait tietoa opiskelumahdollisuuksista? Netistä. Mä rupesin ehtimään ihan siis Luovin nettisivuilta, että minkälaisia on koulutusohjelmia Luovilla. Ja jotenkin sitten kun on ollut kaupassa kuitenkin jo töissä, täällä on ollut nyt yli 5 vuotta, niin jotenkin oli luontevaa sitä kaupan alan koulutusta ajatella sitten itselle ja sitten semmoista, mitä voisi käyttää täällä omassa työpaikassa kuitenkin hyödyksi. Mä sitten kävin sieltä netistä katsoa, että siellä olisi tämmöinen visuaalisti markkinointiviestinnän ammattitutkinto, niin se kuulosti semmoiselta omalta. No nyt sä siis valmistut tänä keväänä, niin minkälaisia jatkosuunnitelmia sulla on? Jatkan täällä. Mulla on täällä ollut nyt vakituinen työpaikka, että mä oon nyt 6 vuotta pitkälle jo tässä. Ja en oikein vielä silleen mulle osaa sanoa, että toki tietenkin sitten se visuaalinen puoli tulee ehkä enempi vielä tavallaan nyt sitten esille, kun on käynyt tuon koulutuksen ja voin tavallaan katsoa vielä vähän enempi sillä silmällä sitten noita juttuja. Just. Joo. Mä vähän semmoista ihan normaalia arkea. On meitä kirjava sakki, takavuosien ammari, joka paikka höllämata, ihan slankari. Nyt on mattilainen. On meitä kirjava Sakki, lukkari, talonmies, suppari, iltanokka, teini päällä, Adidaksen huppari. Nyt on mattilainen. On meitä kirjava sakki. Takavuosien ammari, joka paikka höllämata, ihan slankari. Nyt on